YouTube, Megapuff täällä. Tänään mä opetan teille tekemään voltin jaloilteen trampalla. No niin, aloitetaan. Ensiksi teidän kannattaa tehdä kuperkeikka, vaikka kaikki nyt sen osaa. Sitten kannattaa tehdä ilmarolli. Jos ette tiedä, niin mä voin näyttää. Sitten kannattaa pomppia ja tehdä ilmarolli. Sen jälkeen, jos osaatte tehdä polvivoltin, mutta ei tarvitse jaloilteen, niin tehkää se näin. Ihan rennosti voitte tehdä. Mut sitten kun uskallatte, lisätkää siihen vauhtia. Minä saan polvivoltin jaloiltaankin, mutta näytin vain. Ja sitten kokeilkaa tehdä voltti. Yhdistäkää ilmarolli, kuperkeikka, vauhti ilmarolli ilmassa. Niin saatte aikaan voltin. Hieno lopputulos. Ei tarvitse ekana saada jaloilteen, mutta voitte yrittää näin. Koittakaa tulla ensiksi selälteen ja sen jälkeen koittakaa tulla pyllylteen. Noin, se ei satu yhtään. Sitten kun uskallatte, voitte kunnolla kokeilla. Ja kerä, se kannattaa opetella. Minä itse käytän kumpaakin kerää. Sekä tätä ja täältä. Minulle käy ihan kummat vain. Mutta helpompi tietenkin olisi teille tämä. Voin näyttää sen jaloilteen. Tehkää nämä mitä sanoin, opitte. Ja se kannattaa harjoitella kerää näin. Tai näin. Ja jos haluatte oppia tämän kerran, sama juttu, mutta se taktiikka. Voin näyttää voltin jaloilteen tollakin kerällä. Näin. Ja näin te opitte tekemään voltin jaloilteen kummalla kerralla tahansa. Ja se olisi moi.